Leopardin moottori on uskomattoman tehokas. Se pystyy liikkumaan ja ohjaamaan kaikilla 4 jalalla. Aivan kuin tällä huippusuorituskyvyn omaavalla Galantilla, sen ominaisuuksiin kuuluu 4-pyöräohjaus ja 4-veto. Toisaalta useimmat autot käyttävät vain 2 pyörää joko ohjaamiseen tai liikkumiseen. Ja vaikka niiden suorituskyky vaikuttaakin kohtuulliselta, joutuvat ne tietyissä tilanteissa venymään kuitenkin suorituskykynsä äärirajoille. Voivatko autot hyötyä Leopardin esimerkistä? Jokaisen tavoitteena on auto, joka on sekä turvallinen että ajo-ominaisuuksiltaan erinomainen. Kaikki ne ratkaisut, jotka edesauttavat edellä mainittujen ominaisuuksien saavuttamista, ovat toteuttamisen arvoisia. Sen vuoksi halusimme kehittää uuden Dynamic Forward-tekniikan, joka tarjoaa parhaan mahdollisen turvallisuuden, auton käsiteltävyyden sekä suorituskyvyn. Tähän kokonaisjärjestelmään kuuluvat 4-veto, 4-pyöräohjaus, 4 pyörän lukkiutumaton jarrujärjestelmä sekä 4IS eli täydellinen erillisjousitus myös taka-akselissa. On jo voitu todistaa, että 4-pyöräveto ja ABS-jarrujärjestelmä lisäävät merkittävästi auton turvallisuutta ja suorituskykyä. Mutta tähän saakka on auton ohjauksen kehittäminen lähes maailmanlaajuisesti unohdettu. Kun kyseessä on 2-pyöräohjaus, vain etupyörät pystyvät ensin synnyttämään auton kääntämiseen tarvittavat voimat. Takapyöriin kaarrevoima siirtyy vasta, kun etupyörät ovat vetäneet auton etuosan tietyn kulman yli. On olemassa selvä viive sen pisteen välillä, jossa ajaja alkaa kääntää ohjauspyörää, ja sen, jossa auto alkaa reagoida. Ja koska auton perä seuraa etuosan liikkeitä, perän heilahtelu menee usein yli ja aiheuttaa suuntavakavuushäiriöitä ennen kuin kaarto on täydellisesti loppuun viety. Edelleen, tämä viive ajajan ja auton välillä sekä ero etu- ja takapyörien reagoinnissa tulee sitä ilmeisemmäksi, mitä suuremmaksi nopeus kohoaa. Pahimmassa tapauksessa tämä voi johtaa auton hallinnan menettämiseen tai ympäripyörähtämiseen. Normaalissa kaarteessa nopeuden lisääminen lisää luonnollisesti myös sivuttaiskiihtyvyyttä, mutta muuttaa samalla häiritsevästi auton asentoa. Jyrkkä mutka alentaa kaartonopeutta ja tekee ajosta epävakaan. Tarkastellaanpa samanaikaisesti 4-pyöräohjausta, jossa kaikki 4 pyörää osoittavat aina samaan suuntaan. Koska nyt kaikki pyörät synnyttävät kaarrevoiman välittömästi, on järjestelmä nopeasti reagoiva. Ja koska perä ei enää heilahtele, on suuntavakavuushäiriöt minimoitu. Viive ajajan toiminnan ja auton reagoinnin välillä, eli vaiheviive, on huomattavasti pienempi kuin 2-pyöräohjauksella varustetussa autossa. Tämä viive on suoraan verrannollinen etu- ja takapyörien väliseen ohjauskulmaan. Yhdensuuntaisella 4-pyöräohjausjärjestelmällä on suhde 1:1 ja siten ei lainkaan vaiheviivettä. Sen tuloksena ovat auton reagointi ja suuntavakavuus ihanteelliset. Auton korin asento on kuitenkin aina muuttumaton, joten yhdensuuntaisjärjestelmä ei sovellu normaaliajoon. Tämän järjestelmän etu on se, että CAR-käyttäytyminen on riippumaton vauhdista. Kuitenkin alentamalla takapyörien ohjauskulmaa alemmissa nopeuksissa ja nostamalla ohjaussuhdetta nopeuden kasvaessa voidaan hyödyntää järjestelmän edut. Tämä järjestelmä ohjaa sekä taka- että etupyöriä, mutta vain rajoitetusti. Kuitenkin takaohjaussuhde kasvaa nopeuden myötä. Sen vuoksi auton suuntavakavuus ja reagointikyky ovat paremmat kuin 2-pyöräohjauksessa. Ja toisin kuin yhdensuuntaisessa 4-pyöräohjauksessa, se voi muuttaa auton korin suuntaa tehden sen näin soveltuvaksi normaaliajoon. Koska kaikki pyörät synnyttävät kaarrevoimat heti, se on paljon herkempi reagoimaan kuin 2-pyöräohjauksella varustettu auto. Takaohjauksen suhde riippuu nopeudesta parantaen suuntavakavuutta, reagointia ja käsiteltävyyttä. Edut huomaa parhaiten esimerkiksi kaistanvaihtotilanteissa. Koska kaarre- ja vetovoimat jakautuvat tasaisesti kaikille 4 pyörälle, kestävät renkaat kauemmin.
Takaohjaussuhde on kuitenkin säädettävä tarkasti nopeuden ja ohjausliikkeiden mukaan. Mitsubishi oivalsi jo vuosia sitten, että pienentämällä ajajan ja auton välistä viivettä löytyy ratkaisu ihanneajo-ominaisuuksiin. Mitsubishin johdettu ohjausjärjestelmä, jonka on kehittänyt tohtori Hirao Tokion yliopistosta, minimoi tämän ongelman. Järjestelmä voitti Fisitan turvallisuuspalkinnon vuonna 1968. Ihanneauton käsiteltävyys ja ajajan toiminnot olisivat aina suorassa suhteessa keskenään. Kuitenkin useimpien autojen kohdalla ei näin ole, jolloin ajajan on osattava ennakkoon huomioida tilanteet, mikä taas vaatii vuosien ajokokemuksen toimijakseen hyvin. Koska nelipyöräohjauksella varustetulla autolla on suora suhde käsiteltävyyden ja ajajan toimintojen välillä, se on huomattavasti turvallisempi myös aloittelevalle autoilijalle. Näytämme tämän käytännössä. Ensimmäinen testiajajamme on kokematon autoilija, omaten vain noin 3 kuukauden ajokokemuksen. Katsotaanpa, miten hän ajaa simulaattorilla maantiellä normaalilla kaksipyöräohjauksella varustetulla autolla. Nopeuksissa, jotka vaihtelevat 80–160 kilometrin tunnissa, hän seuraa simuloidun kohteen liikkeitä. Tässä hänen ajotuloksensa. Mitä kauemmaksi keskiviivalta piirturi siirtyy, sitä heikompi on tulos. Kuten näemme, ajotulos huononee nopeuden lisääntyessä. Seuraava ajajamme on ammattilainen omaten vuosien ajokokemuksen. Hän pystyy pitäytymään huomattavasti lähempänä keskiviivaa kuin amatööri vankan ajokokemuksensa ansiosta. Nyt amatöörimme ajaa nelipyöräohjauksella varustetulla simulaattorilla. Kuten voit nähdä, hänen ajotuloksensa parani huomattavasti nelipyöräohjauksen ansiosta. Tämä näkyy myös hänen piirturijäljestään, joka näyttää ajolinjan pysyneen lähempänä keskiviivaa kuin mitä se pysyi kaksipyöräohjauksella varustetulla simulaattorilla. Mutta ajaminen oikealla autolla ei tietenkään ole yhtä helppoa kuin simulaattorilla. Joka tapauksessa nelipyöräohjaus näyttää tehneen amatööristämme paremman ajajan. Ja nyt ammattiajajamme vuoro kokeilla nelipyöräohjausta simulaattorilla. Vaikka hänenkin ajotuloksensa parani nelipyöräohjauksen ansiosta, muutos ei kuitenkaan ollut niin dramaattinen kuin amatöörillä. Merkitseekö se, ettei hän tarvitse nelipyöräohjausta? Ei aivan. Kuten aiemmin mainitsimme, hyvä ajaja pystyy huomioimaan eri ajotilanteet jo ennakkoon ja näin korvaamaan kaksipyöräohjauksessa esiintyviä puutteita. Tämä vaatii ajajalta kuitenkin jatkuvaa, herpautumatonta huomiointikykyä. Esimerkiksi mitattaessa ajajan pulssia ja hikoilua voimme havaita, että kaksipyöräohjauksella ajaminen on huomattavasti rasittavampaa kuin nelipyöräohjauksella. Toisin sanoen, nelipyöräohjauksella varustettu auto ei rasita ajajaansa turhaan ja vähentää siten virhetoimintoja. Sen vuoksi voimme lopuksi todeta, että nelipyöräohjaus hyödyttää yhtä lailla kaikkia ajajia.